Mä oon täällä. Heksi, ootko sä valmis ottamaan ton toisen noista keskustelijoista? Joo, mä oon valmis. Susta katsoen vaikka oikeimman puolen mä. Okei. Okay. Okei. Okay. Toimintaa nyt. Oho! Mitä? Kuka näin? Destruction, blood of a shield, taste lies by the dozen. Samurai cone, fine-tuned with reality. My sword sings death, cut him down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pyres and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Kusilu. Pappaholet. Japanilainen lempeä. Ja, näinkö? Nää on näitä jotenkin Nikolan kavereiden kuvaamia lempäälän hienouksia. Rami ikinä nähnyt japanilaista. En ole varmasti juuri tätä taideteosta nähnyt. Nuoret pyssyt oli ihan hyvä kyllä. Ja noire. Jep. Oot nekin nähnyt. Ootahan toi näyttänyt. Sitten oli se, mikä se oli se, missä te olitte jotain etsiviä ja sitten oli, oliko se tappava kuolema vai? joo, tappava kuolema. Siis mun mielestä sen koko lyhyt elokuvan niin kuin paras kohta oli se, kun Nikolan suusta sulla se sylkykupla poksahti. Se oli kyllä ihan loistava idea. Se oli jotenkin niin semmonen, että yksityiskohta. Okei, noita pitää eavesdropata. Mä voin kyllä ton ottaa. Joo. Ottaa ton. Tuon tota, jos mä vaan yletyn siihen. Mit? Ovni. Ei vittu! Miten ne kaikki nyt yhtäkkiä kuului täällä tämän? Okei, no ei ne mua nää. Todennäköisesti. Joo, ei ne mua nää. Jää nyt. Ai, mut nähtiin. Joku nähdään. Noniin, nyt voi jatkaa keskustelua. Toivottavasti. Niin, mitäs olinkaan sanomassa? En muuten yhtään muista. He alkavat keskustella. Sinun pitäisi pitää tyttäresi kovemmassa kurrissa. Jaksaa jatkaa kohden keskustelua. Niin se kuoli. Ent. Se oli kyllä ihan loistava. Loistava siis. Tykkäsin siitä. Kuka haluaa aloittaa? Mä aloitin. Fyte to natu deni joka. Ja mä oon koittaa tuon Shadow Killia niin. Eiku hetkinen, mä oon saamaan yhden niistä. No mä otan Shadow Pullilla tois. Okei. Mä otan tuon vasemman, clear ihan. Katse. Joo. Toimii. Varastin sen Ravilta. Toimii. Ei mitä toi kyllä on. Loikäri vaan niin. Tulee ylös. Oi. Mä puran turhautumiseni täällä muihin partioihin sitten.
Oletteko te tappanut noita vai tainnuttanut? Me ollaan aika monessa tapettu. Ai niin, pitiks meidän tappaa kaikki? Se onnistuu no, jälkikäteenkin onneksi. Vittu. Ei, perkele. No, vittu, mä ratan sitten tällä näin. Mutta joo, mä en tiedä. Joo, en tiedä. Niin, eli mitä me piti tehdä? Tapetaanko me kaikki vai tyrmätäänkö? Mä olin mitään tyrmännyt, mutta... Mäkin on tyrmännyt. Mä unohdin ihan tyyhtiin sen tappamisen. Tapetaan vaan. Okei, sopii. Mitä? Eikö sä lagaamaan? Mun rullalla ramia ei lagaamaan tonne ilmaan sellainen. Joo, voi olla mahdollista. Joo. Nyt se diskonnettis, mutta... Se ei tuu pois. Odotellaanko, että... Oh. Niin Nikola... ensi pikalle. Vähän mietinkin, että miten se tollaan. On kesken tehtävä liittyy. Remote and timed out. Jaa, jaa. Pistikää invite. Okei. Mites tää invite toimikaan tässä? Se oli tuolta... Hetkinen... Options... Eiku ei ollutkaan. Mites se oli? Niin just kesken tehtävä. Mä pystyn potkaisemaan sut pois Active Squadista, mutta... Pitääkö sessio aloittaa uudestaan? Miten, hei, miten jos se niin... Eiku niin, niin ollaan tietenkin boksilla. Mites? Pystyt sä niinku liitys peliin siis? Sen pitäisi jo Xboxin kautta onnistua. Kun mulla on silleen, että mä pystyn niinku välillä silleen, että jos on kaveri jossain pelissä, niin vaikka State of Decay tai Halo Infinite, niin se on painaa vaan liity peliin, niin sit. Ja mitä? Harvalla toi join game. Se ei niinku on, sitten ei anna vaan valitusta. Eli tää on periaatteessa okay. Niinku täynnä, eli mun täytyy peruuttaa tää tehtävä abort mission ja sitten kokeilla tuolla aloituskylässä niin kutsua. Okei, okay, joo, nyt mä pystyn invaittamaan. Eli te kesken tehtävä, jos joku tipahtaa, niin ei pysty invaittamaan. Shit. Joo. Invaitti pistetty. Jes, mä oon täällä. No niin, jos se nyt kiitettäis. Elder Scroll. Aika Kutsis Painter niminen tehtävä. Niin, miten me mennään? Tehtävä vai? Ehkä. Miten me mennään? Tapetaan kaikki. Ei tulla nähdyksi ja tapetaan kaikki. Verta vaan joka puolelle. Joo. Maalataan koko landscape verellä vaan. Niin, mutta ei tulla nähdyksi. Joo, joo, steltisti kyllä. Joo. Mutta vähän Bob Rosseiksi nyt. Way of the Ninja. Niin joo, tuleeko siitä demoni vai spiritti? Sitä lopputulokseksi. Ja se oli varmaan se demoni sitten. Oliko se vasemman kautta taas, niin mun siellä pitää salakuunnella. Joo. Mä katsotaan, että tuo oikealla, siinä ei varmaan ole mitään. Ei voin sieltä rahaa, eikö se ole ollutkin? Voin käydä hakemaan. Eikö nyt ei ole, okei.
Ei täällä mitään. Yes. Aja. Piti tappaa. Kyllä piti tappaa. Ja vaan yhtäänkään taas. Onko se kuollut vai? Ilmetty vai kuollut? On se kuolla. Joku näkee. Miten se ei nähnyt mua? Kävi aika lähellä. Kävi tosi lähellä. Okei, ootteko te valmiina pistämään nää paaliin? Juu. Juu. Varkaa tulee... Yksi tuli ylös. Melkein näki. Voisin hiipiä tonne puskaan ja tota noin, niin joo. Ottaa ton sitten. Jes, mä oon täällä. Henksi, ootko sä valmis ottamaan ton toisen noista keskustelijoista? Joo, mä oon valmis. Susta katsoen vaikka oikeimman puolen mä. Okei. Toimintaa nyt. Oho! Mitä? Kuka näin? Joo, se lukittu vahingossa siihen, mutta... Ja sit kun mä painoin, niin se ottikin sen sun valitsemaan tyypin. Vittu! Hyppy jäi vaan FPAks. Hyppy jäi vajaaks. No, voisin oikin tehdä. Voisin oikin tehdä jo. Shit. Ei ihan tullu stelttioperaatiota. Ei nyt ihan. Ei se ihan. Vittu, lennään pääsee, kun mä sanon, että sinne pääsee. Noniin. Mesmerissä on se. Tapas se vaan. Yes. Then go down. Missähän se kontakti on? Olisiko se siellä kaivoksissa? Mä peikkaan. Kontakt Tsukioka Maru. Avaan kerätä vähän massia nopeasti. Noin. Ja tämä. Mä otan tästä kulmasta ton niin jos haluat hoitaa tällä. Joo. Otan tähtäimessä. Siellä on ylhäällä sitten tulenheittäjä, että... Tulenheittäjä näkee. Näkee. Se näki sut. Ouch. Nyt käy huonosti. Joo. Mä kuolen ihan just.
mieluummin ei. Aaaa, mä kuulin. Nää. Deng. Tota. Enemmän steltisti ehkä. Ehkä joo. Pitäisikö pysyttää tässä siinä ihan alkuperässä? Alkuperäinen suunta. Ja siis hoitelee ne niin tulipaloheittäjät taas ensinnä, koska jep. ne niin kuin näkee tosi pitkälle. Meillä on hyvä sillä, että me niin kuin lähdetään sillä aluksi stellisti. Kun tulee joku tapahtuma, missä vaikka joku nähdään tai joku jää kiinni tai tämmöstä näin. Sitten tulee sen kauhean niin kuin massamurha. Ja se massamurha niin kuin, se ei lopu missään vaiheessa, se vaan jatkuu. Me vaan mennään eteenpäin ja murhataan kaikki. Se näin tää tapahtuu, kun Ninja jää kiinni. Niin. Joo. Sitten lähtee. Joo. Joku voi sanoa, kuka tahansa voi sanoa, että niinku. Toi muuten meinas nähdä, että. Joo. Näkee sen näkee, kun sä vedät ton tota. Joo. Mä voin vedät taas tuolta puskasta tonne heti. Mä menen salan kuuntelemaan vaikka. Toi näkee aika pahasti toi takana oleva tulenheittäjä tän, niin pystyisikö joku jompikumpi ottaa sen pois, flippeni vaikka? Minkä? Sun vasemmalla puolella on tosi tulenheittäjä, se näkee tän näin, tän, okay. Jos tässä alkaa riehumaan. Yes, onnistuu. Ja henkisi niin. Mä voin yrittää. Tule heittäjä kuollu. Jees. Senksi hoitaa sen siinä bensaan vieressä. Joo. Ja Flippeni hoitaa sen, mikä tulee alas kohta. Joo. Paitsi, niin jää toi. Ootas, koordinoin tää vähän. Oi, mitä? Mä houkuttelen niitä tähän suuntaan. Okei. Okay. Mitä tarkoitus on? Mä viittin vielä varata tota tässä alhaalla. Siitä saatte sen. Alkaa sä tulee tätä tuota mäestä. Yksi tuli. Mikä on? No nyt rauhoitutaan. Nyt ei joo. Mene eteenpäin. Joo. No niin. Nyt. Joo, ei ne juoksi kaikki. Tuolla on pari tyyppiä vielä alertissa, mutta joo, ne jostain syystä kuuli ja tuli sinne. Joo. Voitko sanoa, sä ottaa tuon tota. Täältä pahempaa. Nice. Niin ollaanko me tappamassa nyt kaikki? Joo, mä vaan ajattelin. No joo. Kuten sanoin, tappaminen onnistuu myöhemminkin. Siis tonne pääsee kyllä. Mä tiedät sinne pääsee. Vittu, mene nyt sitä ylös. Oltiinko me varmoja, että se oli tuolla kaivoksessa se tyyppi, mikä piti tavata? Flyppini varmaan näkee sen objektin. Juu, siellä se on. Mä voisin kaasuttaa ton yhden tyypi. Siis miten mä en nyt pääse tuonne? Ei oo mahdollista. Ennenkin mennyt tästä. Oi vittu.
Se on hyvä, kun nää ei välttämättä reagoi mitenkään nää vartijat noihin veritahroihin. Jep. Se on tää ihan normipäivä Japanissa. Toi näkee. Toi flippeniä näki. Aika kaukana. Tuo on muuten tulimiestä tuo tornissa. Missä suunnassa? Aa. Tänne mihin mä sun suunnassa, joo. Aha. Tää ei kuulekaan, mutta se ei ole. Miks nää pitää nyt tapaa? Niin. Vahdin. Kaikki vaan kumoo. Taisi nähdä henksin toi tyyppi. Ei se mitään, se ei näe enää yhtään mitään. Muahahaha. Rahakirjastot messiin. En tiennytkään, että ninjat olivat persoja rahalle. Nää on bisnesninjö. Mm. Eli tää murhausbisnestä. No siis kun ei. Mä varjumin ninjoja meillä. Hei, nyt se löyty toi. Ton kanssa pitää tapella sitten. Okei. Okay. Mitäs jos mä epäreilusti hoidetaan se? Katon kun sä meet. Sä hoidat yksin se. Usko mitään. Me tullaan yleisestä. Niin me katsotaan täältä. Oh shit. Äkkiä hiiliä. Oi. Okei, pitäisikö vielä? Ei sitä oikeastaan, sille ei voinut mitään tehdä. Mikään ei no, oikein. No mun tuli vaan semmonen knockout-vaihtoehto. Ai jaa. Mä pitää kuljettaa tää kaveri vielä porttoa sinne tommoseen porttoon. Alright. Heitä se siihen mustaan reikään. No, sinnehän se leisi. Oho. Oho, ghosti. Ghosti.